Tervetuloa lämpimästi 7. Eurooppa-foorumiin Turussa. Minun nimeni on Matti Niemi ja toimin tätä foorumia järjestävän yhdistyksen puheenjohtajana ja tämän avajaistilaisuuden moderaattorina. Seuraavan 3 päivän ajan täällä Turun kaupunginteatterissa keskustellaan Euroopan turvallisesta tulevaisuudesta. Meillä on luvassa 42 erilaista ohjelmaa ja mukana on reilusti yli 100 huippunimeä politiikan, talouselämän, tutkimuksen, etujärjestöjen kärjestä. Kaikki ohjelmat striimataan livenä etäseuraajille, tervetuloa mukaan myös heille, ja suomenkielinen ohjelmasisältö tulkataan englanniksi. Tähän on käytössä Interprefy-sovellus, johon on tiedot tuolla näytöllä sen käyttöön. Ja myöskin chat tätä tilaisuutta varten on auki, josta voi sitten esittää kommentteja ja kysymyksiä, ja siihen näkyy QR-koodi näytöllä. Dear friends, welcome to this year's Europe Forum in Turku. It is wonderful to see a room full of people ready and eager to discuss European affairs here in Finland. For the next 3 days, this Turku City Theatre is taken over by discussions around the topic of Europe's secure future. We have altogether 42 different discussions and well over 100 top speakers from the top tiers of political, financial, research and advocacy sectors. All program is live streamed for our online participants, and Finnish and Swedish speaking programs are also simultaneously interpreted into English. And if we can have the QR code again for the interpretation service available here, if you have not yet, please download the Interprefy application onto your mobile phones using the QR code you see on the screen. And we ask you to use your headphones while listening to the interpretation from the phone. You can also ask questions through our chat window, and you saw the QR code there previously. But now, ladies and gentlemen, let's get started with the opening session of this year's Europe Forum. In this session, we will hear 2 keynote addresses, and there will be an opportunity to ask questions after each address. We will hear from the Prime Minister of Finland, Mr. Petteri Orpo, and it will be followed by Mr. Enrico Letta, who, amongst other things, is the author of a recent influential report on the future of the single market. But first, to properly kick off this forum, I'm very pleased to welcome to the stage the Mayor of Turku, Ms. Minna Arve. Minna Arve, tervetuloa. Hyvät Euroopan ystävät, dear friends of Europe, on minulle aivan kertakaikkinen ilo saada toivottaa teidät lämpimästi tervetulleiksi 7. Eurooppa-foorumiin ja kesäiseen kulttuurikaupunki Turkuun tänne Turun kaupungin teatterin pienelle näyttämölle ja tästä sitten seuraavia päiviä eteenpäin. It's my great privilege to welcome you all. Welcome to Turku, to the Europe Forum. We are here at the center of the cultural river of Turku in the city theatre, and I hope that we are going to have great discussions during the coming days. Hyvä kuulija, pyydän sinua hetken miettimään asiaa, joka kenties muutti ajatteluasi, toimintaasi tai tapaasi nähdä maailmaa. Ehkä kyseessä oli jopa hetki, joka sai sinut toimimaan aktiivisesti jonkun asian eteen. On selvää, että omat suuret elämäntapahtumamme ovat tällaisia hetkiä, mutta usein näissä hetkissä isossa roolissa on myös tarina. Tarina, joka painuu mieliimme, liikuttaa ja vaikuttaa. Tarina, josta tulee osa meidänkin tarinamme. Yhteinen tarinan kerronta on vuosisatojen ajan ollut meille ihmisille tärkeä perustarve. Me hahmotamme omaa paikkaamme maailmassa, sukupolvien ketjussa ja yhteisöissämme tarinoiden kautta. On olemassa laajasti tutkimusta siitä, että jo varhaisimmissa ihmisyhteisöissä ne yhteisöt, jotka kykenivät valjastamaan tarinan kerronnan voimavarakseen, selviytyivät paremmin kuin tarinattomat yhteisöt. Näin on, koska tarinat herättävät tunteita. Ne saavat meitä muuttamaan mieltämme ja ne kannustavat meitä toimimaan. Tarinoilla on valtaa ja siksi monin tavoin ne ovat yhteisöjen selkäranka, sydän ja sielu. Minun tarinani osa on tarinani isoäidistäni,
joka 13-vuotiaana joutui lähtemään kotoaan Karjalan Sakkolasta yksin lehmien kanssa peloissaan, koska vaihtoehtoa ei ollut. Äiti ja pienemmät sisarukset tulivat junalla perästä, mutta jonkun oli tuotava lehmät, koska ne oli kaikki, mitä oli jäljellä. Tämä on muokannut paljon minun ajatteluani vastuunkannosta, siitä, miten toimitaan asioiden, suurtenkin pelottavienkin asioiden edessä, mutta myös niistä arvoista, jonka varaan omaa tarinaani rakennan. Ihmistä, jonka kanssa jaamme tarinan, on hankalaa pitää vieraana, sillä yhteinen tarina koskettaa meitä tavalla, johon vaikuttavinkaan fakta ei koskaan tule pystymään. Tarinat vetävät meitä puoleensa automaattisesti, koska peilaamme niitä itseemme ja omaan kokemuspohjaamme. Ne auttavat meitä luomaan yhteenkuuluvuuden tunnetta, muodostamaan jaettua arvopohjaa ja ohjaavat meitä katsomaan tulevaisuutta yhteisin silmin. Ihmisaivoihimme on evoluution kautta syvälle rakennettu pelko sosiaalisesta eristäytymisestä, sillä ihmiselämän varhaisimpina aikoina yhteisön ulkopuolelle sulkeminen tarkoitti melkein varmaa kuolemaa. Yhteiset tarinat sen sijaan ovat yhteisöllisyyden polttoainetta ja ne saavat meidät tuntemaan itsemme merkitykselliseksi osaksi yhteisöä. Näin toimien ne luovat turvallisuutta, yhteyttä toisten kanssa ja myös ylläpitävät toivoa. Tarinoilla ruokitaan yhteisöjen luottamusta siihen, että hankaluuksista on mahdollista päästä eteenpäin. Tulevaisuudessa on aina jotain uutta ja jännittävää, ja ennen kaikkea jotakin yhteisten ponnisteluiden ja tavoittelemisen arvoista. Tämän vuoden Eurooppa-foorumin teemana on Euroopan turvallinen tulevaisuus. Syy, miksi aloitin puhumalla tarinoista, on yksinkertainen. Uskon, että yhteisen tarinan ja sitä kautta tulevaisuususkon rakentaminen on Euroopan unionin kannalta selviytymiskysymys. Me tarvitsemme uuden, tulevaisuutta rakentavan eurooppalaisen tarinan, johon jokainen eurooppalainen voi samaistua, josta jokainen voi ammentaa toivoa ja jota jokainen voi kokea olevansa mukana kirjoittamassa. Kenties yksi maailman voimallisimmista tarinoista on tarina amerikkalaisesta unelmasta. Tuon unelman syvin olemus on usein määritelty vapaudeksi, johon sisältyy myös lupaus mahdollisuudesta onnen tavoitteluun ja menestykseen. Kyse ei ole mistään konkreettisesta lupauksesta, vaan eräänlaisesta tulevaisuushorisonttiin ja sen avartamisesta. Sisäänrakennetusta tulevaisuususkosta, jossa jokainen voi vaikeidenkin aikojen keskellä uskoa, että tulevaisuudella on tarjota jotain innostavaa ja ennen kaikkea, että tuon innostavan paremman huomisen rakentamiseen voi itse osallistua. Tarina amerikkalaisesta unelmasta on niin voimallinen, että vaikka se monelle jää vain unelmaksi, niin se houkuttelee vuosittain miljoonia ja miljoonia ihmisiä tavoittelemaan sitä. Hyvät kuulijat, mitä kuuluu eurooppalaiselle tarinalle? Olemmeko turvautuneet liiaksi tuon tarinan voimallisiin vanhoihin alkukappaleisiin ja unohtaneet, että jokainen tarina tarvitsee uusia lukuja vahvistuakseen? Samalla kun moni käytännön asia on unionissa ottanut harppauksia eteenpäin, on syytä kysyä, onko yhteinen arvopohjamme jäänyt vain kädenlämpöisiksi sanoiksi julistuksissa ja juhlapuheissa. Näin ei ainakaan tarvitse olla, sillä nyt jos koskaan maailma tarvitsee eurooppalaista tarinaa. Kevään eurovaalien alla julkaistiin videosarja, joka kosketti monia syvästi. Videosarjan otsikkona oli Viesti lapsenlapselleni, viesti Euroopalle. Siinä maailmansotien kauhut kokeneet eurooppalaiset sukupolvet kertoivat omille lapsenlapsilleen, miksi Euroopan unionin ydinarvot, demokratia, oikeusvaltio ja ihmisoikeudet ovat puolustamisen arvoisia aina ja kaikissa tilanteissa. Miksi ne arvot, jotka muodostavat eurooppalaisuuden ytimen, eivät ole vain kauniin juhlapuheen höystesanoja, vaan yhteisömme kovinta ydintä. Pohja, jonka varaan kaikki rakentuu. Eurooppalaisen huoltovarmuuden kulmakivi. Uskon, että lähes jokaisella meistä tässä salissa on sukunsa muistot ja kertomukset niistä vuosista, kun Eurooppa oli tulessa. Meitä sitoo vahva tarina yhdessä sodan kauhuja vastaan nousseesta sukupolvesta, eurooppalaisesta yhdentyvästä sukupolvesta. Mutta tämä kuva on eurooppalaisen tarinan vain alku. Se ei enää riitä. Mikään sukupolvi ei halua seistä vain edellisten harteilla, vaan jokainen sukupolvi haluaa kokea voivansa itse kirjoittaa oman lukunsa tuohon tarinaan. Annammeko me tähän mahdollisuuden? Onko eurooppalaisessa tarinassa tilaa uusille unelmille, tilaa uudistumiselle? YK:n pääsihteeri António Guterres on osuvasti todennut, "We can't build our future for our grandchildren with a system built for our grandparents." Sama pätee myös yhteisöjemme tarinaan. Isovanhempiemme tarina voi inspiroida, mutta se ei voi korvata tuon tarinan uusia lukuja. Hyvät kuulijat,
Tasavallan presidentti Alexander Stubb totesi eilisellä suurlähettiläspäivillä osuvasti, että Suomen idea ei voi olla enää vain selvitä. Hän linjasi, että Suomen tulee olla aktiivinen ja luotettava kumppani, liittolainen ja vakaa Pohjoismaa, maailman onnellisin maa. Me emme maana ole enää maailmanpolitiikan myrskyissä holtittomasti heittelehtivä ajopuu, vaan yhteisö, jolla on suunta, tahto ja tulevaisuus. Yhteisö, jolla on uudenlainen tarina. Maailman onnellisimman kansan tarina, eurooppalaisen Suomen tarina. Sama voi pohtia myös Euroopan unionista. Senkään tehtävä epävakaassa maailmassa ei voi olla vain selviäminen. Euroopan unioni tarvitsee siis oman voimallisen tarinansa, joka rakentuu yhteisille arvoille, mutta suuntaa tulevaisuuteen. It's a human nature that in a challenging global political situation, black and white truths gain popularity. At such times, questions sometimes arise about whether values matter in international politics. For example, couldn't the European Union just be a pragmatic economic union with a common internal market as a sufficient bond between EU countries? Couldn't pure economic policy serve as a EU's foreign policy? Näissä keskusteluissa EUn yhteiset arvot on välillä leimattu heikkoudeksi jopa, eräänlaiseksi akilleen kantapääksi, joka estää unionia toimimasta globaalilla pelikentällä, jossa voima puhuu. Viime eurovaalienkin alla tietyt tahot flirttailivat sen kanssa, josko pieni joustaminen omista periaatteista ja arvoista auttaisi unionia sopeutumaan uuteen geopoliittiseen todellisuuteen. But dear friends, if we surrender our own values, we also give away our own story. We allow someone else to write it for us. And I'm not at all sure that the chapter created in this way is one we want to be recorded as the next chapter of the Europe's history. Hyvät kuulijat, Maailman talousfoorumi julkaisee vuosittain riskiarvion, jossa se kartoittaa niin lyhyen kuin pitkänkin aikavälin riskejä globalisoituvassa maailmassa. Vaikka viime vuotta sävyttivät useat sodat aina Ukrainasta Sudanin kautta Lähi-idän konfliktin kärjistymiseen, niin uhkien kärkikolmikkoon nämä niin sanotut perinteiset turvallisuusuhat eivät tänä vuonna mahtuneet. Sen sijaan tämän vuoden raportissa lyhyen aikavälin suurimmiksi riskeiksi nostettiin mis- ja disinformaatio. Sitä seurasivat äärisääilmiöt ja yhteiskunnan polarisaatio. Raportti muistutti, että suurimmat riskit kytkeytyvät usein toisiinsa ja ovat usein polttoainetta toistensa vahvistumiselle. Tarinat, joita kerromme, muokkaavat tulevaisuutta, jossa elämme. Raportti julkaistiin viime joulukuussa globaalien vaalien supervuoden kynnyksellä, sillä yli puolet maapallon väestöstä suuntaa äänestysuurnille nyt kuluvan vuoden aikana. Moni voisi todeta, että elämme demokratian juhlavuotta. Sen ovat kuitenkin laittaneet merkille myös yhteiskuntaa epävakauttavat voimat, joille demokratia vapaine vaaleineen ja riippumattominen oikeusjärjestelmineen on myrkkyä. Näiden toimijoiden työkalupakkiin kuuluu paitsi suoranaiset bottitehtaat, myös hienovarainen hybridivaikuttaminen, joka hiipii muokkaamaan asenteitamme salakavalasti. Ne käyttävät polttoaineenaan tunteista tulisimpia, pelkoa, turvattomuutta ja vihaa. Ihmisten tarvetta tehdä arvaamattomasta ennustettavampaa, monitulkintaisesta selkeää ja jatkuvasta muutoksesta jotain pysyvämpää. That's why, as a counterbalance to the divisive black and white thinking, we truly need new European stories, new dreams and new hope. We must find a new way to define how the EU, grounded in its core values, can be an active and future-oriented player even in a changing and sometimes increasingly tense global political landscape. Minulle tarina Euroopasta ei ole koskaan ollut vain tarina maailmantuulissa ajelehtivasta selviytyjästä, vaan tarina maanosasta, joka muokkaa maailmaa, luo unelmia ja saavuttaa niitä. Hankalien ja sumuistenkin aikojen kohdalla toivoa. Luo ajatus siitä, että tulevaisuus ei ole koskaan ennalta määrätty. Se rakentuu aina meidän tekojemme ja valintojemme kautta. Through the stories we choose to write together. Kiitos. Kiitos. Ja nyt minulla on vielä yksi erittäin tärkeä tehtävä. Minulla on aivan erityinen ilo kutsua seuraavaksi lavalle suuri turkulainen, Euroopan tulevaisuutta tekevä ja sen merkityksen vahvasti ymmärtävä henkilö, minulle myös hyvä ystävä. Pääministeri Petteri Orpo, olkaa hyvä.
Hyvät ystävät, hyvät kuulijat, dear friends, suuresti arvostamani entinen pääministeri Paavo Lipponen, my friend Enrico Letta, welcome to my hometown. Arvoisa kotikaupunkini pormestari, tervetuloa kaikki Turkuun. Olin viime vuonna täällä pitämässä sut tuoreena pääministerinä puheen. Se oli minulle iso hetki ja niin on tämäkin. Tuolla me hahmoteltiin Euroopan politiikan linjauksia hallituskaudelle ja katsottiin kohti tulevaa. Nyt on työnteon aika sekä Euroopassa että Suomessa, siksi tämä on tänään pragmaattinen puhe. Pahoittelen, tämä voi olla hieman pitkä, mutta kun asioita tehdään laajalla rintamalla, vakavalla mielellä, niin niitä on mielellään myöskin teille jakamassa. Mutta kuitenkin, vaikka ollaan pragmaattisia, niin lähtökohta on se, että Euroopan unioni on meidän tärkein arvoyhteisö. Se on meille turvallisuuden, se on meille vakauden, se on meille kasvun ja hyvinvoinnin unioni. Me toimimme siellä aktiivisesti kehittäen unionia, emme hajoittaen ja horjuttaen unionia. Me kunnioitamme oikeusvaltioperiaatetta ja me etsitään ja esitämme ratkaisuja yhteisiin ja Suomen haasteisiin. Toimintaympäristöstä viimeinen vuosi oli haastava EU:ssa ja EU:lle. Me olemme edelleen suurien haasteiden edessä. Ukrainan sota jatkuu ja Venäjä säilyy meidän aggressiivisena naapurina. Yhdysvaltojen lähestyvät presidentinvaalit luovat meille epävarmuuden tunnetta. Ilmastonmuutos etenee. Näistä ja monista muista haasteista huolimatta, tai juuri niiden vuoksi, EU on ollut nähdäkseni yhtenäisempi viimeisen vuoden aikana kuin pitkään aikaan. Me olemme saaneet tehtyä tarpeellisia päätöksiä, koska meitä yhdistää maanosamme turvallisuus, meitä yhdistää hyvinvointi ja meitä yhdistää läntiset arvot. Me tiedämme, että Euroopan maat eivät pärjää yksin, vaan me tarvitsemme toisiamme. Nämä isot haasteet ovat alleviivanneet tämän ja tuoneet sen kaikkien ymmärrykseen. Tämän tunteen olen aistinut usein Eurooppa-neuvoston huippukokouksessa, jossa ratkomme ongelmia yhdessä milloin Espanjan Sánchezin, milloin Saksan Scholzin tai Puolan Tuskin kanssa. Nämä Eurooppa-neuvoston kokoukset ovat olleet muutenkin ainutlaatuisia tilaisuuksia, unohtumattomia. Vuoden aikana syntyneet henkilösuhteet auttavat siinä, että Suomelle tärkeiden asioiden nostaminen esiin matalalla kynnyksellä kollegoiden kanssa on paljon helpompaa. Pääsääntöisesti kollegat ovatkin osoittautuneet erittäin mukaviksi ja samanmielisiksi. Asetelma on toki korostuneesti ollut viime aikoina 26 versus 1, ja Unkarin Orban jääkin usein yksin opponoimaan muita. No, Suomi ei tietenkään voi ratkaista yksin kaikkia ongelmia, maailman ongelmia, mutta me pystymme keskittymään tiettyihin asioihin ja kysymyksiin ja tuomaan niissä lisäarvoa yhteiseurooppalaiseen päätöksentekoon, ja niin me olemme tehneet. Ja kokonaisuudessaan me olemme mielestäni onnistuneet ja menestyneet hyvin. Eli hallituksen EU-politiikan alkutahteihin olen tyytyväinen. Me olemme kehittäneet ennakkovaikuttamista, kuten vuosi sitten täällä linjattiin, ja olleet aktiivisesti tuomassa ratkaisuja eurooppalaisiin haasteisiin. Hyvissä ajoin tammikuussa laadimme Suomen avaintavoitteet EU:n tulevalle vaalikaudelle, eli vuosille 2024-2029. Tältä pohjalta vaikutimme aktiivisesti ja onnistuneesti kesäkuussa hyväksyttyyn EU:n strategiseen agendaan sekä tulevan komission ohjelmaan, jonka päälinjaukset komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen esitteli heinäkuussa. Tässä tehtiin erittäin tiivistä työtä laajasti suomalaisen kansalaisyhteiskunnan ja eri sidosryhmien kanssa. Me linjasimme päätavoitteiksemme strategisen kilpailukyvyn vahvistamisen, kokonaisturvallisuuden parantamisen, energiamurroksen, kiertotalouden ja biotalouden edistämisen. No, edelleen ennakkovaikuttamista on parannettu tammikuussa hyväksytyllä valtioneuvoston periaatepäätöksellä. Tällä me yhtenäistimme ja kehitimme esimerkiksi ministeriöiden vaikuttamiskäytäntöjä. Keskeistä on Suomen omien tavoitteiden nostaminen, tietenkin pitäen eurooppalainen etu ja hyöty aina mielessä.
Myöskin näihin henkilökohtaisiin suhteisiin on panostettu laajasti. Ministerit ovat kaikki aktiivisesti osallistuneet EU:n kokouksiin ja tutustuneet kollegoihinsa. Ministeriöt ja niiden kansliapäälliköt ovat vierailleet Brysselissä enemmän kuin aiemmin, tai ainakaan pitkään aikaan. Suomessa on vieraillut suuri määrä EU-johtoa, esimerkiksi komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen useita kertoja Helsingissä ja myös Lappeenrannassa, missä meillä oli mahdollisuus informoida häntä pyrkimyksistämme vahvistaa Suomen rajaturvallisuutta sekä toimme esiin huolemme Itä-Suomen elinvoimasta. Etsitään kumppaneita laajasti eri tilanteisiin. Emme toimi yhdessä jossakin klikissä, vaan eri tilanteisiin laajasti kumppaneissa, ja ystävät löytyy useasti läheltä, Pohjoismaista, Balteista, mutta on tilanteita, joissa tukea löytyykin Kreikasta tai Italiasta. Ja tietenkin suhteet Saksaan ja Ranskaan ja suurimpiin voimiin on aivan välttämättömiä. Näihin kaikkiin on panostettu. Eli siis tekeminen ja prosessit on kunnossa. Ja myös asioissa on edistetty tietysti. Ja niistä nostan tärkeimmäksi Ukrainan. Today we have here our friends from Kharkiv. You are very welcome to Turku. We stand by you. Slava Ukraini. Eli Ukrainan tuen osalta hyväksyimme Eurooppa-neuvostossa alkuvuodesta 50 miljardin euron tukivälineen, jolla taataan Ukrainan valtion toimintojen ylläpito tuleviksi vuosiksi. Yhteensä EU on tukenut Ukrainaa taloudellisesti ja sotilaallisesti hyökkäyssodan aikana jo noin 100 miljardilla eurolla. Me olemme hyväksyneet 14 laajaa pakotepakettia Venäjälle. Me olemme päättäneet käyttää Venäjän keskuspankin jäädytetyistä varoista saatavat tuotot Ukrainan tukemiseen, ja nyt G7-piirissä suunnitellaan 50 miljardin euron lainan vivuttamista Ukrainan nopeaksi tueksi. Ukrainan tukeminen eri keinoin jatkuu tärkeimpänä yksittäisenä tavoitteenamme. Me aiomme olla etulinjassa varmistamassa, että EUn vankkumaton tuki Ukrainalle vahvistuu edelleen. Ukrainan tukemisen osalta emme voi juuttaa vain pilkkuharjoituksiin. Kyse on meille kaikille eksistentiaalisesta uhasta. Siksi Ukrainan menestys sodassa Venäjää vastaan korreloi suoraan Euroopan ja Suomen turvallisuuteen. Tässä näkökulmassa eurot on halpa hinta suhteessa hyötyyn. Siksi Ukrainan osalta meidän täytyy olla avoimia ja joustavia erilaisille rahoitusratkaisuille, siis meidän suomalaisten EU:ssa. Venäjä siis on ja pysyy vakavana uhkana, johon täytyy vastata kansallisesti kaikkien jäsenmaiden tasolla sekä EU:n yhteisellä tasolla. Siksi katson, että suomalaisen ja eurooppalaisen puolustusteollisuuden ylösajo on yksi päätavoitteitamme. EU:n pitää ottaa vahvempi rooli omasta puolustuksestaan. Meidän on samaan aikaan kyettävä aseistamaan Ukrainaa. Kotimaassa me olemme tehneet jo päätöksiä, joilla olemme onnistuneet esimerkiksi viisinkertaistamaan meidän ammustuotannon. Euroopassa kasvua on myöskin tapahtunut, mutta lisää tarvitaan, ja paljon. Puolustuksen osalla ollaan myöskin tehty aktiivista vaikuttamista EU-pöydissä ja on saatu tuloksia aikaan. Tämä näkyy muun muassa EUn ampumatarviketuotannon rahoituksen jaossa ASAPissa, jossa suomalainen puolustusteollisuus sai täysimääräisesti hakemansa määrän EU-tukirahoitusta. Puolustusteollisuus on meille välttämätöntä turvallisuuden ja puolustuksen vuoksi, mutta myöskin suuri mahdollisuus talouden kasvulle ja viennin vauhdittamiselle. Myönnettyjen vientilupien määrä on ja myöskin viennin yhteisarvo on kasvanut voimakkaasti vuonna 2023 ja sama trendi jatkuu. Tässä on siis kyse myös teollisuuspolitiikasta. Kyse on taloudesta ja kyse on työllisyydestä. Suomella on nyt hyvä maine puolustusteollisuudessa. Meillä on loistavia yrityksiä, joten tämänkin tilaisuuteen kannattaa tarttua. Tämä on valtion ja yritysten välistä yhteistyötä. Me avaamme ovia, me etsimme ratkaisuja yhdessä. Ja samaa työtä tehdään siis EU-tasolla.
Me tehtiin esitys Euroopan investointipankin roolin kasvattamisessa puolustusteollisuuden investointien rahoituksessa. Me laadittiin yhdessä 13 kollegan kanssa kirje Euroopan investointipankille ja Euroopan neuvostolle, komissiolle, ja nyt tämä aloite etenee konkreettisiin toimiin ja saamme yksityisen rahan vivuttamiseen myöskin Euroopan investointipankin tuen. Turvallisuuspuolella me tuotiin pöytään myöskin toinen oma aloite, varautumisunioni, Preparedness Union. Me haluamme, että koko unioni on paremmin jatkossa varautunut erilaisiin kriiseihin. No piti omassa Espanjan kollegalle selittää, että ei tässä ole kyse nyt siitä, että aletaan kaikki valmistautumaan sotaan, vaan kokonaisturvallisuudessa Preparedness Unionissa on kyse siitä, että varaudutaan erilaisiin kriiseihin, pandemioihin, energiakriisiin, Ukrainan kriisin kaltaiseen kriisiin. Meillä voi olla luonnonkatastrofeja, joissa meillä pitää olla vastauksia. Me Suomessa osaamme tämän, meillä on loistavat toimintamallit. Nyt tämä varautumisunionin aloite on viety suoraan Euroopan neuvoston päätelmiin. Se on strategisessa ohjelmassa ja komission puheenjohtajan suuntaviivoissa. Suomi taisi, tästäkin taas pieni ylpeyden aihe, toivottavasti ei liikaa kehumiseksi tämä menee, mutta Suomi taisi olla ainut maa, joka ylipäätään mainittiin von der Leyenin puheessa, kun hän linjasi tulevaa. Mutta meidän on tietenkin vastattava tähän huutoon. Uskon, että esimerkiksi presidentti Niinistön laaja työ komissiolle kokonaisturvallisuudesta ja yhteisen turvallisuuden lujittamisesta vahvistaa tämän Preparedness Unionin rakentamista. No sitten mennäänpä sinne itärajalle vielä takaisin. Tästä puhuttiin ymmärrettävästi koko kevätkausi ja päätöksiä tehtiin eduskunnassa. On välttämätöntä, että kukin jäsenvaltio huolehtii ulkorajojensa turvallisuudesta kaikissa tilanteissa ja erityisesti tietenkin EU:n ulkorajojen turvallisuudesta. Me ollaan saatu tässä Venäjän hybridivaikuttamisen tilanteessa huomattavaa ymmärrystä ja tukea komissiolta ja Euroopan muilta jäsenmailta. Me jatketaan luonnollisesti yhteistyötä komission kanssa EU-tason ratkaisujen löytämiseksi ja myös taloudellisen tuen löytämiseksi sekä rajaturvallisuuteen että itäisen Suomen auttamiseksi. Olen puhunut ja tulen puhumaan asiasta jatkossakin komission johdon ja Eurooppa-neuvoston kollegoiden kanssa. Tämä Itä-Suomen asia on tällä hetkellä varsin keskeinen osa meidän EU-vaikuttamistamme. Suomen itäraja on koko EUn ja Naton itäraja. Tämän alueen pärjäämisen ja menestyksen pitäisi siis olla myöskin Euroopan yhteinen asia. Nimittäin ei meidän Itä-Suomi, ei Baltian maiden alueet, ei Puolan alueet, eivät he ole syypäitä siihen, että Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, että näiden maiden alueiden turvallisuustilanne on heikentynyt. Investointihalukkuus on heikentynyt. Ja siksi mielestäni Euroopan unionin on välttämätöntä löytää oma välineensä näiden Venäjän hyökkäyssodasta jo kärsivien alueiden auttamiseen. No niin, nyt on sivuttu menneisyyttä, sitä mitä on tehty, ja nyt sitten ryhdytään katsomaan vielä lisää sinne tulevaisuuteen. Eikö niin, että sanotaan, että puheessa on tärkeää, että on alku, keskiosa ja loppu, loogista. Tämä on nyt, tiedän onko tämä hyvä vai huono uutinen, mutta olemme toistaiseksi vielä lähempänä alkua kuin loppua. Mutta kuten sanoin, niin koen äärettömän tärkeänä näiden asioiden huolellisen läpikäynnin. Ja kun paikalla ja linjoilla on niin paljon ihmisiä, jotka tuntevat ja tekevät jotkut intohimoisestikin Eurooppa-politiikkaa, niin tämä on sille loistava foorumi. Kiitos järjestäjille jälleen kerran. Kun on niin, että alkava syksy on erittäin tärkeä taitekohta. Tässä maailman tilanteessa on erittäin hyvä, että me pääsemme laatimaan uutta ohjelmaa komissiolle ja jatkossa parin vuoden päästä myöskin vahvistamme meidän yhteisen rahoituskehyksen. Meillä on aika, ei puhtaalta pöydältä, mutta oivallinen tilanne päivittää meidän tavoitteemme näitä uusia valtavia haasteita vastaaviksi. Käytetään tämä tilanne, ei hukata sitä.
Me nyt pystymme vaikuttamaan Euroopan suuntaan ja komission ohjelmaan, ja sitä me teemme. Itsestäni voin todeta, että olen todella motivoitunut tähän työhön, ja odotan sitä, että pääsemme konkreettisesti kollegoiden kanssa, koko hallituksen kanssa vaikuttamaan meidän yhteiseen tulevaisuuteen. Ja koen, että tämä on omassa tehtäväkentässäni kaikkien tietenkin kotimaan haasteiden keskellä yksi keskeisistä prioriteeteista. Kesällä me todellakin käytiin kauan odotetut Euroopan parlamentin vaalit. Niistä voi todeta sen, että huolimatta peloista maltillinen keskilinja, sen maltilliset vasemmalla puolella, maltilliset oikealla puolella menestyivät, joka takaa sen, että Euroopan unionia kehitetään jatkossakin maltillisesti meidän keskeisiin eurooppalaisiin arvoihin nojaten. Äärilaidat eivät menestyneet pelätyllä tavalla, vaikka tietysti huolenaiheitakin sieltä tuloksesta löytyy. No, nämä ryhmät järjestäytyivät ennätyksellisen nopeasti ja EUn huipputehtävät on jaettu. Tämä nopeus oli tärkeää näin epävakaana aikana. Ja olen tyytyväinen siitä, että Ursula von der Leyen, uskaltaisin sanoa Suomen ystävä, jatkaa myös uuden komission puheenjohtajana. Hän on luotsannut komissiota jo koronakriisin, energiakriisin läpi ja ollut keskeinen voimahahmo Ukrainan auttamisessa, Ukrainan sodan vaikutusten hoitamisessa. Jos aikanaan on ollut puhetta siitä, että jos pitää soittaa Eurooppaan, niin ei ole maailmalla numeroa tiedossa, väittäisin, että tällä hetkellä Ursula von der Leyenin numero on maailmalla valtion päämiesten ja naisten puhelimissa. Hän sai jäsenmailta ja parlamentilta vahvan tuen. Se antaa vahvan mandaatin. Seuraavaksi fokus siirtyy komissaarikollegion kokoamiseen ja sen tulevan työohjelman laatimiseen. Nämä suuntaviivat, joista jo puhuin, ne antaa osviitan jatkuvuudesta ja heijastelevat myöskin odotuksia. Meidän täytyy ymmärtää se, että vaikka alku on hyvä, niin ei mene aina Suomen toivomalla tavalla. Se pitää ymmärtää. Mutta mahdollisimman paljon töitä tehdään, jotta saamme ohjelman, joka on sekä Euroopalle hyvä ja jossa Suomen tavoitteet on mahdollisimman vahvasti esillä. Ja meidän prioriteettimme ovat siis kilpailukyky, puolustus ja energiamurros. Voisi sanoa, että onnistuttiin, koska nämä löytyy sieltä strategisesta agendasta. Teksti on vähän niin kuin meidän papereista otettu. Ja nyt tästä jatketaan. Ensimmäiseksi, vähän toistoa, mutta meille on aivan oleellista Ukrainan tukemisen jatkuminen. Toisena, EUsta tulee muodostaa nyt todellista puolustusunionia. Viime kädessä tietenkin vastuu kuuluu puolustuspolitiikasta jäsenmaille ja Natolle, mutta EUlla on oma tehtävänsä. EU pystyy tekemään enemmän erityisesti sotilaallisen liikkuvuuden rahoituksen, tutkimuksen, teollisuuden kannustimien ja lainsäädännön kehittämisen osalta, jotka on EU-toimivallassa, jotka kehittää meidän yhteistä puolustuskykyä, jotka ei ole ristiriidassa Naton tehtävien kanssa. Kolmanneksi puhdas siirtymä, sitä jatketaan, mutta ehkä enemmän teollisesta vinkkelistä, teknologiaa hyödyntäen ja osana myöskin kilpailukykyä ja kilpailupolitiikkaa. Me olemme aktiivisesti edistäneet ja viestineet kilpailukyvyn ja energiamurroksen yhdistävää näkökulmaa. Suomessa tässä on paljon osaamista. Neljänneksi, vahva viesti kilpailukyvyn vahvistamisesta on meille aivan keskeinen. Uuteen näkökulmaan täytyy mielestäni sisällyttää sääntelyn keventäminen, tutkimuksen ja innovaatioiden korostaminen sekä yksityisten investointien vauhdittaminen pääomamarkkinaunionin kautta. Viidenneksi, kilpailukykyyn oleellisesti liittyvän pääomamarkkinaunionin kehittämisessä tarvitaan rohkeutta ajatella eurooppalaisittain. Olen jo nähnyt sen ja myöskin Suomessa, että vaikka me vaadimme pääomamarkkinaunionin etenemistä, niin jos joku yksittäinen uudistuskohta ei meitä miellytä, niin lyödään jarru päälle. Ja jos kaikki tekee samalla tavalla, niin tämä ei koskaan etene. Meidän täytyy saada aikaan toimiva pääomamarkkinaunioni. Tämä on Suomelle aivan ehdoton prioriteetti, koska jos jostain meillä on pulaa, on pääomasta.
No, meille on otettu tietenkin täysin myönteinen kanta pääomamarkkinaunionin etenemiseen. 6. Ulkorajaturvallisuuden vahvistaminen ja tiukka linja hybridihyökkäyksiä kohtaan. Mukaan lukien kolmansien maiden kansalaisten välineellistämisen tunnistaminen. Nimenomaan turvallisuusuhkana nämä on meidän tavoitteidemme ydintä. Tähän me tarvitaan, kuten kesän keskustelu osoitti, me tarvitsemme eurooppalaisia ratkaisuja, että me joudu toimimaan poikkeuslakien turvin. 7. Tärkeitä on meille tietysti vahvat linjaukset oikeusvaltioperiaatteen vahvistamisesta sekä oikeusvaltioperiaatteen kunnioittamisesta EU-rahoituksen edellytyksenä. Ja 8. ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä asiana nostan suuntaviivoista metsätalouden, maatalouden ja ruoantuotannon merkityksen. Kannattavuutta on parannettava ja byrokratiaa purettava. No, seuraavaksi jättimäiseen kokonaisuuteen eli laajentumiseen. Laajentumiseen täytyy valmistautua ja se pitää ottaa geopoliittisena välttämättömyytenä sekä koko Euroopan yhtenä kohtalonkysymyksistä. Nykyisessä geopoliittisessa tilanteessa laajentamispolitiikka on kiinteä osa unionin ja hakijamaiden turvallisuuden parantamista. Jos me emme laajene, on selvää, että Venäjän ja Kiinan kädet pyrkivät laajentamaan omaa vaikutuspiiriänsä. Näin niin sanotun harmaa vyöhykkeen jättäminen on vain aggressiivisen kumppanin intressi. Ei kumppanin, ei todellakaan, vaan naapurin. Siksi Ukrainan, Moldovan ja Länsi-Balkanin maiden tulevaisuus on Euroopassa. Ja olen erittäin tyytyväinen siihen, että jäsenneuvottelut Ukrainan ja Moldovan kanssa saatiin käynnistettyä kesäkuussa. Tietenkin on selvää, että edessä on pitkä ja vaativa tie jäsenyyskriteerien täyttämiseksi. Toimiva oikeusvaltio, vakaat demokraattiset instituutiot, tehokas korruptiotorjunta ja toimiva markkinatalous ovat keskeisiä EU-jäsenyyden edellytyksiä. Lisäksi tarvitaan uudistuksia, se on aivan selvä, myöskin EU-rakenteisiin ja päätöksentekokykyyn. Jo pelkästään Ukrainan kokoinen maa tuo suuria muutostarpeita meidän ohjelmiin. Ajatellaan vaikka yhteistä maatalouspolitiikkaa tai koheesiopolitiikkaa. Nämä vaatii fundamentaalista tarkastelua. Samaan aikaan, kun neuvottelut etenee, samaan aikaan pitää tarkastella Euroopan rakenteita ja ohjelmia ja päätöksentekokykyä. Hyvät kuulijat, ystävät, kuluvana vuonna on myös kiihtynyt keskustelu Euroopan kilpailukyvystä, ja hyvä niin. Nimittäin EU on jäämässä ja jää nyt kilpailukyvyssä ja talouskasvussa jälkeen Yhdysvalloista. USA:n talouskasvu on vahvistunut, mutta EU polkee paikallaan ja samalla siis me menetämme vaikutusvaltaamme maailmalla. Vuonna 2008 euroalueen BKT oli suurin piirtein USA:n kanssa samalla tasolla, siis 2008. Vuonna 2024 USA:n BKT on tuplasti lähes euroalueen kokoinen. Joku on mennyt pieleen. Näin ei voi jatkua. Ja ehkä vielä siihen pienenä huonona yksityiskohtana on se, että Suomen BKT on myöskin samaan aikaan jäänyt jälkeen eurooppalaisista verrokeistamme, joka kuvastaa taas Suomen tilannetta. Mutta siksi me tarvitsemme kilpailukykyisemmän Euroopan. Ja siksi olemme toimineet Euroopan strategisen kilpailukyvyn vahvistamisen puolesta. Suomi esimerkiksi johtaa sisämarkkinoiden ystävät-ryhmää Friends of Single Market. Saan muistaakseni tällä hetkellä 17 maata. Tämä pidetään niin tärkeänä. Mutta kuvaavaa Euroopan tämän hetken tilanteesta on se, että ryhmään kuuluvat pitkälti kaikki muut maat paitsi Saksa ja Ranska. Voi olla, että jos olisivat mukana, niin tätä ryhmää ei tarvittaisi. Näin vaan ajatuksen herättämiseksi. Kilpailukyvyn osalta EU on pystyttävä parempaan globaalissa kilpailussa investoinnista, osaavasta työvoimasta, raaka-aineista ja teknologisesta johtajuudesta. Ja samalla on pystyttävä irtaantumaan haitallisista riippuvaisuuksista. Nyt etsitään tilanteen korjaamiseksi erilaisia lääkkeitä. EUn pitkän aikavälin kilpailukyky on rakennettava sen meidän omien vahvuuksiemme mukaan. Tämä tarkoittaa erityisesti meidän hienojen periaatteiden
ihmisten, tavaroiden, pääomien, palveluiden vapaata liikkumista ja tähän ajatukseen perustavia toimivia sisämarkkinoita. Meille tärkeää on level playing field, tasavertaiset toimintaedellytykset, se, että suuret ja pienet ovat sisämarkkinoilla samalla viivalla. Esimerkiksi viime vuosina tehdyt valtiontukijoustot ovat johtaneet jäsenmaiden keskinäiseen epäreiluun kilpailuun, jossa pienet jäävät jalkoihin. Saksa ja Ranska käyttävät yhdessä leijonanosan EU:ssa jaetuista valtiontuista ja muille jää silloin pienempi rooli. Tämä ei ole oikea kehityssuunta eikä kestävä. Valtiontukien kautta voittajiksi eivät valikoidu parhaat innovaatiot ja parhaat tuotteet. Resurssit ohjautuvat epäoptimaalisesti uuden luonnin ja teknologisen kehityksen sijaan vanhan ylläpitoon. Me tarvitsemme markkinaehtoisia ratkaisuja ja avointa ja reilua kilpailua. Esimerkkinä voisi ottaa kilpailukyvyn parantamisesta Suomen juuri hallituksessa päätetyn verotukimallin. Siis mallin, jossa tuetaan investoinnin jälkeen voittoa tuottavaa yritystä. Ei siis kannattamatonta liiketoimintaa. Näin voi esimerkiksi muutkin maat toimia. Tämä muistuttaa mekanismiltaan meidän kaikkien porukalla kadehtimaa USA:n IRA-mallia. Tämä on myöskin sellainen, että Turun kaupungin ei johtajan vaan pormestarin kannattaa printata tämä malli myyntikansioonsa, kun lähdet maailmalle etsimään investointeja Turkuun. Se on hyvä työväline, erittäin vahva työväline. Toimivat sisämarkkinat ovat siis vastaus ja vaihtoehto valtion tukipolitiikalle, mutta myös samaan aikaan erilaisille yhteisvelkaan perustuville rahastoille. Me olemme vahvasti sitä mieltä, että EU on säilyttävä jatkossakin avoimena kaupalle, investoinneille, ja meidän pitää olla luotettava kauppakumppani. Siksi EUn tehtävä on saada aikaan uusia kauppasopimuksia. EUn täytyy olla siis parempi solmimaan kauppasopimuksia kuin estämään niitä. Viime aikoina me olemme kunnostautuneet tässä estämispuolella, kuten Mercosurin osalta. Eikä yksi ongelma on se, että kauppasopimuksista on pyritty rakentamaan joulukuusia, joilla ratkotaan laajasti erilaisia globaaleja ongelmia. Minusta kauppasopimusten pitää keskittyä olennaiseen, kauppaan. Tietenkin kestävän kehityksen periaatteet vahvasti huomioiden ja muiden globaalien isojen kysymysten ratkaiseminen tehdään sitten muissa yhteyksissä. Vähemmän voisi olla enemmän myös kauppasopimusten ratifiointia ajatellen. Seuraavaksi energiapolitiikkaan. Iso kuva, jossa me olemme eläneet, on se, että puhtaan energian tuotannon on oltava riittävää Euroopan unionin teollisuuden ja ihmisten tarpeisiin, ja sen pitää mahdollistaa irtaantuminen fossiilisesta polttoaineesta ja tuotannosta. Suomalaisen ajattelun mukaan, joka Euroopassa valtaa onneksi sijaa, on se, että tämä parantaa myös Euroopan kilpailukykyä ja vähentää riippuvuuksia. Näin luodaan vakaa pohja pitkäaikaisille ja usein myös kustannuksiltaan korkeille investoinneille, eli että linja ei muutu. Me ajamme unionissa uusien teknologisten innovaatioiden hyödyntämiseen pohjautuvaa ilmastopolitiikkaa. Ilmastopolitiikan osalta Suomi tukee komission ehdotusta 90% nettopäästövähennystavoitteesta vuodelle 2040. Kunhan tavoitteen saavuttamisessa hyödynnetään esimerkiksi teknisiä hiilinieluja, ydinvoimaa ja muita tarkoituksenmukaisia keinoja. Tässä voi mainita meidän vaikuttamistyömme ydinvoima-aseman parantamiseksi, se on tuottanut tulosta. Pragmaattinen ja teknologianeutraali lähestymistapa on vahvasti mukana 2040 ilmastotavoitteiden pohjana. Suomen elinkeinoelämälle ja osaamiselle jatkossakin on kysyntää puhtaan siirtymän osaajana. Meillä on valtava määrä osaamista, tutkimusta, yrityksiä, toimijoita, tuotteita valmiita, tuotekehitystä. Suomi on edelläkävijä ja meidän on luotettava näissä asioissa kykyihimme ja mahdollisuuksiimme pärjätä. No kaikesta tästä tullaan siihen, että me tarvitaan tässä murroskohdassa rahaa todella paljon. Hyviä kohteita on
lukuisia ja välttämättömiä kohteita niin ikään. Edelleen Ukrainan tukeminen, energiamurros, puolustuskyvyn ylösajo, kilpailukyky ja niin edelleen. Siksi tuleva rahoituskehys on keskeinen paikka ja komission ohella toinen merkittävä vaikuttamiskohde. Me odotetaan komission pohjaehdotusta kesään 2025 mennessä, eli vaikuttamistyötä on jo tehty ja tehdään nyt. No siihen rahoituskehykseen kohdistuu tietenkin suuria kehittämistarpeita. Sen tulee edistää siis näitä monen kertaan luettelemia prioriteetteja. Sen lisäksi kotimaisesti meillä on Suomen osalta jo huhtikuulta selvät tavoitteet ennakkovaikuttamiseen, ja niitä me tarkennamme koko ajan tarpeen mukaan syksyn aikana. No, tämä keskustelu budjetista kytkeytyy oleellisesti myös valtiontukiin ja erilaisiin rahastoihin. Suomen linja on tässä selvä. Rahoitusta tuleville tarpeille tulee hakea ensisijaisesti EU:n budjetin kautta olemassa olevia välineitä kasvattaen ja kehittäen. Me olemme valmiita jonkun verran maksamaan lisää Suomelle ja Euroopalle välttämättömiin kohteisiin, mutta taloudellisesti vaikeina aikoina on realistista todeta, että budjetin kokoa ei voida merkittävästi kasvattaa. Mutta jos kohteet ovat perusteltuja ja jos ne ovat asioita, jotka yhdessä tekemällä pystytään tekemään paremmin kuin se, että me jokainen teemme itse, niin on perusteltua, että me olemme myöskin valmiita osallistumaan niiden rahoitukseen. Mutta rahat on käytettävä järkevästi. 2 esimerkkiä näistä välineistä. EU-budjetissa olevat Horisontti ja Invest EU-ohjelmat. Ne ovat erinomaisia välineitä. Niitä voi kasvattaa merkittävästikin. Niissä Suomi pärjää, sillä ne perustuvat excellenssiin eivätkä koheesioavaimeen. Nämä ovat budjetissa olevia, lainsäädäntöön perustuvia, läpinäkyviä instrumentteja, jossa valvonta on myöskin kunnossa. No sitten seuraavaksi, ja kyllä tämä lähestyy sitä loppupuolta pikkuhiljaa. On pakko sanoa muutama sana Unkarin puheenjohtajuuskaudesta, joka on aiheuttanut keskustelua jo tässä ensi kuukausina ja viikkoina. Tilanne on kokonaisuudessaan hyvin poikkeuksellinen. Poliittisen tason viestit Unkarille niin jäsenmaista kuin EU-instituutioista ovat olleet kyllä erittäin selkeitä. Näin ei voi toimia. Silti Unkari on päättänyt jatkaa vastakkainasettelua tutuilla sävelillä ja jopa EU-puheenjohtajan roolistaan. Puheenjohtamaan tehtävä on toimia niin sanottuna honest brokerina, etsiä puolueettomasti ratkaisua. Näin Unkari ei ole toiminut, ei Orban ole toiminut. Onneksi EUlla on vahva yhtenäinen linja Ukrainan tukemiseen, jota Unkari on aktiivisesti pyrkinyt torppaamaan, ja tätä me emme voi hyväksyä. EUn kykyä löytää ratkaisuja tiukoissa paikoissa ei pidä aliarvioida. Vuodenvaihteen tienoilla Orban laitettiin kovan paikan eteen. Joko hän on mukana tai me teemme nämä ratkaisut 26 maan voimin. Hän lähti mukaan. Tosin en tuolloinkaan uskonut, että tämä mukaantulo olisi pysyvää, ja valitettavasti olin siinä vähän oikeassa. Mutta me ei voida katsoa Orbanin toimintaa sivusta toimettomana. Keinoja löytyy, jos vaikeudet jatkuu. Se, millä tavalla Unkari asemoi itsensä suhteessa muihin jäsenmaihin, tullaan muistamaan myöskin tulevissa päätöksissä. Toiseen ajankohtaiseen kysymykseen, eli komissaarikysymykseen. Se on tietenkin äärettömän tärkeä ja mielenkiintoinen. Me olemme ehdottaneet komissaariksi mainiota ja monen tuntemaa Henna Virkkusta. Virkkusella on laaja kokemus niin kotimaan ministerin tehtävistä kuin Euroopan parlamentista meppinä nyt 2 kauden ajalta. Häntä arvostetaan. Tavoitteenamme on kilpailukykyyn liittyvä salkku. Tämä voi sisältää elementtejä sisämarkkinoiden kehittämisestä, digitalisaatiosta, tutkimuksesta, innovaatiosta, energiasta, liikenteestä ja niin edelleen. Tärkeintä on saada sellainen salkku, jolla on yhteys Suomen keskeisiin tavoitteisiin Euroopan unionissa. Saada salkku, jossa olisi sekä budjetti että lainsäädäntövalta. Olen lähdössä 2 viikon päästä Brysseliin tapaamaan von der Leyenia, jonka kanssa olen ollut tiiviisti viestiyhteyksissä, mutta keskustelemaan niin komission työohjelman sisällöstä kuin myöskin komissaarikysymyksistä.
Odotan 2-3 viikon sisällä häneltä julkituloa komission rakenteen ja komissaarinimien kanssa. Eli asia on tällä hetkellä valmisteilla. Nyt on oikea aika tähänkin vaikuttaa. No, hyvät kuulijat, Euroopan ystävät, voikin sanoa, että Suomi vie Euroopan unionia ja Suomen asiaa nyt aktiivisesti eteenpäin. Me tuomme pöytään omia ehdotuksiamme, jotka etenevät ja ovat edenneet konkretiaksi. Me emme jää vanhoihin poteroihin, vaikka pystymme tiukasti myöskin pitämään kiinni omista näkökulmistamme. Tätä kutsutaan rakentavaksi ja aktiiviseksi EU-politiikan linjaksi. EU-puolella tekeminen ja aiheet eivät ole siis todellakaan loppumassa kesken. Työtä riittää ja siinä tarvitaan siinä työssä sitkeyttä, pitkäjänteisyyttä sekä hyvää yhteistyökykyä koko suomalaisen yhteiskunnan kesken ja eurooppalaisten kumppanien kanssa. Kiitos kaikille täällä oleville siitä aktiivisuudesta, jota olette osoittaneet. Vuoden aikana olemme tehneet paljon ja työ jatkuu yhdessä. Ja haluan päättää puheeni optimismin sanomaan. Suomella ja Euroopalla on omat haasteensa, jotka on meille kaikille tuttuja. Monet haasteita ovat yhteisiä koko mantereelle. Sanon kuitenkin sen, että onnistuessamme näissä tavoitteissamme sekä uudistuksissamme Euroopassa ja kotimaassa pystymme luomaan valoisamman kuvan. Euroopalla on vahvuutensa, Suomella on vahvuutensa. Meidän täytyy tarttua haasteisiin ja korjata asioita. Meillä on kaikki mahdollisuudet digitalisaation, puhtaan siirtymän, energiasiirtymän toteuttamisen vauhdittamisessa, kuten vetytaloudessa. Meillä on valtavat mahdollisuudet. Kun me saamme kilpailukyvyn kuntoon, saamme talouden kasvuun, niin silloin myöskin valtion ja valtioiden julkinen talous seuraa perässä ja tervehtyy. Ja turvallisuuttamme me voimme vahvistaa vain hyvällä yhteistyöllä. Toisin sanoen, hyvät ystävät, nämä ratkaisut on meidän omissa käsissä. Ja oikeilla toimilla pystymme kääntämään synkkyyden paremmaksi huomiseksi. Ja olen muuten siitä aivan varma, että näin tulee käymään. Kiitos. Siellä. Kiitos oikein paljon, pääministeri Orpo. Siinä tuli laaja katsaus ja kattaus Suomen EU-politiikkaan. Ehkä kysyisin ihan ensimmäisenä, Suomi täyttää 30 vuotta EU-jäsenenä ensi vuonna. Millä aatteilla katselet sitä? Olet ollut EU-politiikan parissa toimimassa vuosikausia. Silloin 1994, kun Suomen EU-jäsenyydestä äänestettiin, niin se oli oikeastaan sellainen vuosi, mikä sai mut todenteolla lähtemään politiikkaan, koska koin se niin jättimäisenä asiana. Sen YYA-Suomen jälkeen, Neuvostoliiton kaatumisen jälkeen, Suomella oli mahdollisuus, ja niin kuin silloiset päättäjät viisaasti johdattivat, liittyä sinne, mihin me kuulutaan, eurooppalaiseen arvoyhteisöön, Euroopan unioniin. Se on nyt ennenkin, mutta se oli kuin raikas tuulahdus. Ja silloin lähdettiin innokkaina aktiiveina tekemään kampanjoimaan Suomen EU-jäsenyyden puolesta. Ja nyt siitä on tosiaan, siitä on 30 vuotta. Sehän oli ihan vasta. Hetki sittenhän se oli, mutta kyllä minusta se ratkaisu on ollut ainut oikea, aivan välttämätön. Suomi on osannut aina tehdä näitä ratkaisuja silloin, kun pitää. Itsenäistyminen aikanaan, se puolustettiin yhdessä meidän itsenäisyyttä. Pärjättiin se YYA-aika, kylmän sodan aika, kun mahdollisuus liityttiin Euroopan unioniin. Ja nyt kun nähtiin, mitä tapahtui Venäjä hyökätessä Ukrainaan, liityttiin NATOon, niin minusta tämä EU-tarina on osa tätä isoa kansakunnan tarinaa ja olen ylpeä siitä, miten Suomi on toiminut. Kiitoksia. Meillä on tässä aika oikeastaan vain yhdelle yleisökysymykselle. Sen takia mä puhuin niitä. Kiinnitin huomiota tuossa, puhuit vahvasti laajentumisen puolesta ja tietysti tiedetään Ukrainassa tilanne elää päivä päivältä. Miten näet ihan sanotaan 1-2 vuoden aikataulun tässä laajentumisessa? Onko odotettavissa nopeaa etenemistä vai miten näet tämän aikataulun? Siis mä toivon mahdollisimman nopeaa etenemistä, mä toivon kunnianhimoa
Mä näen sen Ukrainassa. Heillä on kunnianhimoa, halua edetä ja työtä on tehty todella nopeasti. Mä odotan ja toivon sitä myös Euroopan unionilta, kaikilta jäsenmailta, että ymmärretään tämä laajentumisen välttämättömyys. Kuten totesin tuossa, niin meidän täytyy samaan aikaan, kun autetaan jäsenmaita, näitä ehdokasmaita siinä heidän polullaan, niin meidän pitää samaan aikaan pystyä uudistamaan EU-rakenteita, jotta se yhdistyminen, liittyminen ja laajentuminen voi tapahtua. Työmäärä on aivan valtava, mutta tämä on geopoliittinen välttämättömyys. Meidän täytyy auttaa maat Euroopan unionin jäseniksi ja siksi pitää pystyä etenemään niin ripeästi kuin mahdollista. Tämän asian pitää olla voimakkaasti seuraavan komission agendalla. Hyvä, kiitoksia. Hyvät naiset ja herrat, pääministeri Petteri Orpo. Kiitos. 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 And now, ladies and gentlemen, I have the pleasure to welcome to the stage Mr. Enrico Letta. Mr. Letta is an academic who is currently serving as the president of the Jacques Delors Institute, but he has also been a minister in many occasions, including serving as the Prime Minister of Italy. He is the author of a recent report on the future of the single market, which I think is sure to guide the actions of the incoming European Commission and European governments in the future. Mr. Letta, the floor is yours. Thank you very much. Thank you for the invitation. I'm very pleased to be here among friends. First of all, thank you very much, Petteri, for what you said now and for all the support I received from Finland during the preparation of my report. I'm very happy to be in Turku for the first time in my life. I hope not the last one. And I'm very happy to meet again my old friend Paavo Lipponen. I start with 3 stories. You said stories. First story, I am the president of the Jacques Delors Institute. Jacques Delors is the founder of the single market in the 80s. Jacques Delors passed away last December. I was lucky because I had the possibility to meet him during the preparation of my report. And he gave me some advices. The most important one was the following one. He told me, remind that the single market has been created in a world that is completely different from the world of today. In the 80s, Soviet Union was still there, Germany wasn't reunificated, we were just 10 countries in the European Union. China and India together, I'm not joking, were big as Italy in economic terms. You are laughing, I know, but it is true. In 85, that was the word. And of course, the word of 85 was a word in which the economy was the analogic economy, the tangible economy. This is why the single market was created with 4 freedoms. Freedom of movement of goods, services, capitals, and persons. The tangible, what we touch. So, first point, the world of today is totally different. We have to adjust and to change the single market. And I have to say that Finland played always a great role fostering the single market and putting the single market at the very center of the stage of what the European Union can do, because it is our most important asset. It is not from outside, it's from inside, our hidden gem. But we didn't exploit it enough. This is why first big engagement today, how to adjust, change, and relaunch the single market, our hidden gem. The second story, I met an aged man in a supermarket. I was there giving papers on Europe, and he gave me back the paper and told me, Europe is not for me. And I told him, why is not for you, Europe? And he told me, because I don't take planes. And I was trying to wonder why. What is the relationship between planes and Europe? I will leave you
on this point. I will take it again later. And the third story, I met during my journey for to prepare the report, a lot of people. I had 400 meetings. I was 3 times in Finland. The very first meeting last September was in Helsinki. I met stakeholders, government, universities, students. I met startuppers. I remember 2 startuppers, one in the Netherlands, the other one in my own country. And they both told me, yes, very good, what you're doing is good, interesting, but our dream is to go to the US, not to stay here. Because there we will find how to finance our idea, how to have someone who is not with the risk aversion. That is the typical approach. We are here in Europe, so very good, but it's not for us. We will go to the US if we can. So my report is trying to give the European institutions some ideas, very pragmatic ideas. I come back to your pragmatism, and I share this approach for a very simple reason. It's not time for big institutional discussions. It is time today to be clear in what we can do, because we are lagging behind, and we are in a moment in which security is the main concern for all of us. What happened 2 years ago, what the Russian aggression to Ukraine changed for our life is still there. And the key point is the fact that for all of us, security is a broader term. And this is why I would like to focus my thoughts exactly on what Delors told me 9 months ago. And he told me, remind that when we created the single market, I'm sure that Paavo has some souvenir on that, we created the single market with the idea to put together all the economic sectors. Because that was the idea, to be together, so to be stronger, in the world that was changing at that time, in the 80s. But the different governments started saying to Jacques Delors, yes, but. They started saying, yes, but telecommunications, it is a national priority, not a European one. So we keep telecommunication for us. Then they said, yes, but energy. Energy is a national priority. So we keep energy for us. We don't give you energy. And then they continued saying that, yes, but financial services is for us. It's a national asset. We want our stock exchange, we want our authority for regulating the financial services is for us, is not for you. Defense, of course. Defense wasn't in the treaties, so these 4 topics remained in the hands of member states. And that was, I think, and that is the main topic today. And my report is trying not to be revolutionary. My report is trying to say to the governments, to the Prime Minister, when I presented the report mid-April, and when I'm presenting the report in the different capitals, I was in Sweden and in Austria in the last 4 days, I tried to say very clearly, we have to start from the beginning, and we have to recuperate what we didn't do 40 years ago. So, first of all, energy, telecom, and financial services. Why these 3? Because it is impossible to have security without being independent and strong on these 3. Can you imagine to be secure, not having energy independence, not having a strong financial market, European financial market, not having a strong
European telecommunication system. We lost ground on the three in an incredible way. I think we are all aware of what was the word in the 80s and 90s on telecom. The word was speaking European at that time. The word today is speaking American and Chinese. Europe is marginalized. Why? Because we decided to be national. And the same for financial services. Because of the fragmentation of our markets, 27 markets and not one market, we are lagging behind the US. Our own savings are going to the US. They are feeding the American economy. Why? Because the American market is more attractive, is united. Nasdaq alone is big as twice the sum of all the European stock exchanges altogether. Our money is going there with a paradox. Our savings are going to the US because the US market is more attractive. They are transformed in shares that are strengthening the American companies, and the American companies, strengthened by our money, are coming back, crossing the Atlantic, buying our European companies. This is a suicide, an economic suicide. This is the consequence of fragmentation. The other main consequence of fragmentation is defense. We supported Ukraine, we have to continue supporting Ukraine. But the fragmentation of our defense industry is bringing us to say that we are spending taxpayers' money, European taxpayers' money, to help Ukraine, and we have to continue, but with a small problem. 80% of what we spent until now to help Ukraine, 140 billion euros, it's huge, was to buy non-European military furnitures. So with 140 billion euros, we were very good in creating jobs in Michigan, Pennsylvania, South Korea, Turkey, and not in Europe, with taxpayers, European taxpayers' money, because of the fragmentation. We have to be a little bit less shy in saying that the nationalistic fragmentation is making happy Wall Street, South Korea, Michigan, Wisconsin, and so on. And the integration is not an ideology. It's not because of ideological pushes. It's because of common sense. It's because of jobs creation. It's because of growth. For the very simple reason that the world has changed in the last 40 years for many reasons. We are all aware of the changes, but one last change came from the last Olympics. China and the US were competing to be the first. 40 gold medals, China, 40 gold medals, the US. Do you know how many gold medals China won when the single market was created? 5. This is why the world has changed. China is completely changing the world economy. And today, India is entering on the stage. In the next 30 years, India will be what China was. And of course, these two countries together, they are 3 billion inhabitants. And of course, it is the big change with what we lived until now. You know very well that the story about the European countries. The European countries are divided in two groups of countries. The small countries and the countries that they don't know they are small. I don't know where is Finland in this. But this is true. We are all small countries compared with China, India, the US.
And we need to know that we have to be together. Jointly, we are able to be successful as we are on many subjects. As we were on vaccine, as we were on defending Ukraine, as we are on many important subjects of the industrial activity, Airbus. We are successful on the aeronautic industry because we are together. Can you imagine to have one Italian Airbus, one Spanish Airbus, one Finnish Airbus? That means Boeing will win. We win because we have one Airbus. I'm not pledging for a gigantism in Europe. I want to be very clear on that. I think Europe is a fantastic mix between big and small. But the small of yesterday is good enough for the needs of tomorrow. It is the big of yesterday that is not big enough for tomorrow. And this is the key point. Thank you, Petteri. Ciao. And this is the key point for the future. And we have to work in that direction to concretely understand that the big of tomorrow has to be bigger in Europe. And if you are not able to do so, it will be impossible to be competitive. And of course, it is not just for topics related to the three main subjects or to defense. In my report, I try to present three roadmaps on how to integrate the three: energy, telecom, financial services, how to integrate defense. There are many expectations from President Niinistö of his report on defense too. But what I would like to say is that you remember what I said about the aged man I met, and he told me, I don't take planes, Europe is not for me. We discussed with him, and I understood that his point was Europe, it is something that giving opportunities for those taking planes. So for the mobile people, for people cosmopolitan, mobile, Erasmus, speaking other languages. And this man told me, I was born here, I continue living here, my sons were born here, and I will continue staying here. So Europe is not interesting to me because Europe is just giving opportunities for those who want the freedom to move. I want the freedom to stay, and I want a European Union able to give me the freedom to stay. And I think this thought is something interesting, and we have to develop it. Because it is true that Europe is helping a lot, or is giving a lot of opportunities to the centers, where there are opportunities, where there are developments, where there are the mobile people. How can we go in the direction of a European Union able to guarantee the freedom to stay also in the peripheric regions, where people are living in situations that is difficult today because of the lack of general services of general interest, infrastructures, and so on and so forth. This is why the other part of the report is exactly in that direction. But I mentioned the two start-uppers and what they told me about the need to have ideas for not to go to the US and to stay here. And I can tell you that that was the other point of Delors. When he told me the single market was created for the 80s and the 90s, in the world that was different. Delors himself gave a speech in the European Parliament at the end of his mandate, saying that we created the single market of the 4 freedoms. In reality, we missed the 5th freedom. And the 5th freedom is what I put in my report, the freedom for innovation, knowledge, competences, skills. That is what we missed in the single market until now. How can we foster, how can we boost the economy of innovation for the next years? This is what we are missing in Europe today. We are lagging behind the US.
we are lagging behind for many reasons. On innovation, the main point is related to the fact that it's impossible to innovate without having the enough level of financing the innovation. And in Europe, we are based on public financing for the innovation, but we don't have enough private financing for the innovation. That is the big difference with the US. And the big dimension, the big size of investments that the US capital market is pushing is absolutely not comparable with what we are having here. This is why in all the report, the three subjects I mentioned, energy, telecom, financial services, at the end of the day, for me, the most important one is the creation of a strong capital market in Europe. And I know that is very difficult, because it is very difficult to find the Prime Minister going to a rally saying to his voters, I promise you the capital markets union. No matter if it comes from the right, the left, the center, it's very difficult, because the reaction of the voters is, oh, it's not for me, it's for bankers. And this is one of the problems we have in Europe, is the legacy of the crisis. We have still the legacy of the financial crisis, the stigma of finance. But in reality, if you are not able to build up a strong and integrated financial market, it will be impossible to give the most important answer to the most important question for the next years. That is, how to finance the green, digital and just transition. We decided to go green. We know very well that going green means that we need financing. Otherwise, the transition will create a social backlash. We know very well that there's an immediate link. I can tell you that it was one of the most important parts of my journey. I met farmers everywhere in Europe, full of eager. Their idea was to say, hey, listen, you decided to go green. You told us that going green means a lot of costs. You didn't say anything on how to finance this cost, so as farmer, I think I will pay for it. And I don't want to pay for it. And the same discourse was the discourse that I had from the workers, the trade unions in the automotive industry. In countries like mine, like Spain, like Germany, France, countries having an important automotive industry, saying that, but it's how can we change, adjust workers, SMEs, small entrepreneurs. So the need to finance the transition, to get the transition possible. We know that there's a cost around 500 billion euros for 10 years each year to finance the transition and to have the transition. And we know very well that part of this cost must come from the private sector. But if we don't have a common, united financial market, our money continue to go to the US to finance the American economy. This is why my proposal, and I'm very happy that Ursula von der Leyen took this proposal and put this proposal in her speech at the European Parliament, is to stop the project of the Capital Markets Union, that was a failure until now, to launch a new project, Savings and Investments Union. Savings and Investments Union means, first of all, creating a big tool to help the Europeans to invest their savings, our savings, and to receive better interest through a European vehicle. And at the same time, the possibility to invest this money to finance the transition, to create this bridge that today is not existing. Is the idea to try to help the European leaders to overcome the main problem, that is the fact that there's a big, big fight. Southern countries saying that we need to have a new next generation EU, northern countries saying that no more European fiscal capacity.
it was once in a lifetime. We need to have a compromise. The compromise is putting together private and public money. And this is what I hope we will be able to do. And the fact that von der Leyen took this decision to use this term for me is very encouraging. And we have to go in that direction. I would like to end up with a final proposal that I put in the report. That is, for me, the other important step to help, I would say, using the hidden gem of the single market. Why today we don't use enough the single market? Why today the SMEs are not using enough the single market? Because the single market is still very complicated. I was in the US presenting the report, and I remember the reaction of an American investor telling me, oh, I invest in Europe only because I love Europe. But if I have to invest in Europe because of the conditions to invest in Europe, I would invest in other countries. You are a mess. 24 languages, 27 fiscal systems, 27 legal systems. The idea is very simple. The idea is to create a 28th virtual state in Europe, virtual state, to have in this virtual state a business law, a European business law, that starting from SMEs, and SMEs can choose this business law, this European business law, that is a passport to go everywhere in Europe, working everywhere in Europe. We had a similar idea 10, 15 years ago, the Societas Europea. It didn't work enough. But today we have to expand this idea to all the business law system. If we are able to do so, I think we are able, first of all, to help investors from abroad, saying that passport to the possibility to go everywhere, and second, to help SMEs, and not to be obliged to have 50 lawyers with them to try to understand how to move from the bankruptcy law from Spain to the one in Portugal or to the one in France, but having one and applying this one is the only way to have this passport too. Otherwise, it would be impossible. It's impossible to convince the 27 countries to cancel their own business law. I know very well. I'm pragmatic on that. But if we create this 28th virtual state, and if we give the option to the companies, I think that can be a successful one. I stop here with a final story. And the final story is the reason why I'm so passionate on that, and passionate on the fact that we work with this hidden gem, and we are not able to understand that this hidden gem is our future. If we are able to recognize the problems, and the fact that these problems are there, are in front of us, but we are not enough brave to face them and to solve them. When I started preparing my journey in the 27 countries, and with the idea to visit all the 27, and to have this journey in 6 months, 7 months, coming from the experience of my country, where we have a good high-speed train, and we travel by high-speed train from Naples to Venice to Milan, Florence, and so on, I said to myself, then I will try to arrange and to set up this journey with the high-speed train, because we are a small continent. We decided to go green. I think is the correct way to do so. I understood that in Europe it's impossible to go capital by high-speed train. We have the high-speed train, but it works within the countries, not among countries. You can connect perfectly
the different big cities in Spain, among them, the big cities in France, among them, the big cities in Italy, among them. But if you want to have a journey from Prague to Warsaw, from Warsaw to Budapest, from Madrid to Paris, from Paris to Berlin, it's impossible. You have to fly. If you go to China, all the big cities are connected by high-speed train. Why I say that is the demonstration of the problem we have. We have a big problem in terms of big investments within countries, speaking our own language, and not enough connections among our different countries, without considering that all these problems are related also to the past. Why it's so difficult? There are some historic reasons. Between France and Spain, they have, on the Pyrenees side, different dimension of the railways. Why? Because they didn't want to give the other the possibility to have invasions in the last centuries. So it was a protective decision. But now is a problem of connections. So we have to work in that direction. Only if we are connected, only if we are together, only if we are able to develop our connections, it will be possible to develop our hidden gem that is the single market. And I'm very happy to say that here, in a country that is leading Europe on the single market, in a country that is having on this topic a leadership role, and I learned a lot being in Finland so many times in the last years and in the last months, because I understood how important it is for all of us. And the single market is our future. The single market is not just numbers, economic numbers. I end up with a personal story, my final story. Some days ago, I was in France, and someone told me, but in concrete, what is the single market for a person, a citizen? And I told him, I tell you my story. I was twice in my life out of my country. I lived for a long period twice out of my country, both in France. In the 70s, first time, my father was professor in a university in France. And second time, some years ago, I was in a university in France. First time before the single market, and second time after the single market. First time before Jacques Delors, second time after Jacques Delors. And I can tell you the difference is the following one. In the first period, in the 70s, we were a family of Italian people, immigrants in France, in Alsace. We were an Italian family of immigrants in Alsace. Last time, 5 years ago, 7 years ago, we were a family of European citizens choosing to live in Paris and not to live in Rome. I tell you, it makes the difference. And the single market is not just competitiveness, it is life of people. Thank you. Thank you very much, Mr. Letta, for your inspiring words and the message of connectivity and feeling connected in Europe. I think, unfortunately, we don't have time for audience questions at this time, but I hope that you will stay tonight here and with us in Turku, and if you have the chance to talk to people and answer their questions, I think people found your remarks very intriguing and enlightening. So thank you again, Enrico Letta, very much for this. Thank you.